Sille haastattelu. Moi Henri. Sä kävit nyt baanassa. Miltä vaikuttaa? Pitäisikö baana yksityistä? Siis mä oon sitä mieltä, että se maa-alue olisi pitänyt myyä vaan korkeamman tarjouksen perusteella pois. Alright. Se ei ole saanut vaikka mitä. Mitä sä oot siihen laittanut? En mä oo siihen mitään laittanut. Mun pointti on vaan se, että kaupunki olisi voinut myyä sen ja eri ihmiset olisi voinut laittaa siihen jotakin. Asia. Markkinatalous toimii sillä tavalla. Niin joo, sä oot kirjoittanut kirjankin tästä aiheesta. Joo. Ei sitä mun tarvitse keksiä, että mitä siihen käytetään, vaan se myyä vaan pois ja katsotaan, mitä käyttäjä ihmiset keksisi. Asia. Ja mistä ei, jos sun kirjaa haluaa ostaa, niin mistä se on ostettu? www.heikkinen.hk. Asia.